päästetään se läpi. Keskinen tulee vasta, Jesmi saa pallo ja pistää maali. Täällä hallissa voisi olla monikin lajia pelannut. Mutta se on tässä Samuel Sipakovin röyhkäys. Pepeko pääsee jälleen heti listoon. Jesmi laukkaa ihan 3-0. Keskinen torjuu päähän ja siitä on tullut kympi rankkari, mistä on tullut tasoitus. Unohdit sen, että se oli viimeisellä sekunnilla. Joo. Mikä hirveä epätasainen. Tasainen, mutta hohoi! Ensin. Katsotaan, tekeekö Tervarit maali? Ei. Tyyppistä blokkipeliä on keskustaa varaus. Pyörittelee kauan. Keskellä ja sieltä tuleekin. Samu Himanka kaventaa yhteen 4. Eli 3 maali riittää. Kyllä. Keskinen on. Pää pistää oikealle alas. Tässä tilanteessa. Vetmojari pistää maalin.